Iloranta on vanha maatila, joka on muuntautunut palvelemaan matkailua. Ja meidän tarina alkoi jo vuonna 1937, kun tuossa naapurimaatilalla kuvattiin niskavuorennaiset elokuvaa. Mun iso äiti majoitti sitten näyttelijät perheineen tähän omalle maatilalleen tuomaan niin kuin lisätuloja. Ja ne alo sitten seuraavana kesänä tulla uudestaan ja siitä lähtien meillä on ollut sitten niin kuin matkailua, eli yli 80 vuotta. No, korona-aikahan vaikutti hyvin merkittävästi meidän liiketoimintaan, että hyvin nopeasti niin kuin kuukauden puolentoista niin kuin tapahtumat kaikki peruttiin ja sitten nopeasti varoita miettiä sit mitä uusia juttuja, että mitä voisi kehittää, ravistella vähän niitä oman yritystoiminnan niin kuin rakenteita ja näin. Ja sitten kehitettiin tämmöinen etätyötuote, että asutaan tuolla mökeissä, lapset kävi kouluun siinä, aikuiset teki töitä ja me toimitettiin sitten ruuat sinne, että ei tarvinnut kotona laittaa ruokia. Ja sitten oli tilaa olla luonnossa, leikkiä, pelata tuolla ja muuta. Ja se oli niin kuin yksi. Ja sitten kokeiltiin myydä ihan vaan pelkästään majoitustakin, että me muuten myydään sitä täysihoitoa. Ja sitten yrityksille oli tämmöinen luontokokous, on ollut meillä aikaisemminkin, mutta nyt sillä oli, että toimii hyvin, sitten ollaan ulkona ja asutaan omissa majoituksissa ja pidetään kokous ulkona. No, koronassa on ollut omat hyvät puolensa, että voi sanoa se niin kuin onni onnettomuudessa, että sekä omalla kohdallani että monen muunkin yrittäjän kohdalla, niin ei tämmöistä taukoa tuu ikinä. Että tavallaan kun selvisi siitä alkusokista, että liiketoiminta kärsii ja muuta, niin sitten vaan piti miettiä sitä, että käyttää se ajan hyväkseen ja se oma palautuminen ja lepo on niin, kuin, se on niin tärkeä, että jos ei yrittäjä jaksa, niin se yritystoiminta voi voida hyvin. Ja joo, me haettiin sitä Business Finlandista sitä esiselvitysrahoitusta ja se saatiin ja se oli kyllä niin kuin tärkeä, hyvä, että sai sitten omaa palkkaa sitten sillä maksettua ja sitten oikeasti kehitettyä niitä ideoita niin kuin miettii rauhassa. Ja se oli tosi tärkeä kyllä. No, kyllähän nyt näyttää niin kuin oikein hyvältä, että kyllä se oli, kun oli pari kuukautta niin hiljasta, niin sitten sunnuntaina kun nämä lapset tuli, niin kyllähän se oli semmoinen aika ilonpäivä ja näkyyhän sen sitten tässä näkee ja kuulee, että kyllä siinä on niin kuin, lapsillakin on niin kuin kivaa ja on virtaa ja kesä alkaa varsinaisesti meilläkin niin kuin tässä näin. Ja sitten muutenkin tuo kesä näyttää kyllä niin kuin hyvältä. Että. Iloranta on mulle se kesän alku ja se paikka, mihin on kiva tulla aina. Ja. No, mun kesässä on parasta se, että mä pääsen Ilorantaan ja no, että mä oon kavereitten kanssa. Ja sit täällä on niinku just kivat tällaiset uimispaikat ja täällä voi tehdä niinku kaikkea kivaa.